Oikein hyvää huomenta teille sosiaali- ja terveyspalveluiden ammattilaiset, asiantuntijat eri rooleissa ja tervetuloa tänne THL:n RAI-vertailukehittämisen seminaariin. Matti Mäkelä sanoi, että mä olen joutunut perehtymään tähänkin työvälineeseen ja järjestelmään ja se on mulle ollut pelkästään ilo, on ilo oppia. Ja kun me tätä seminaaria ollaan järjestetty, niin tietysti me halutaan kannustaa tämän RAI-vertailujärjestelmän kehittämiseen, sen laajempaan hyödyntämiseen. Uskon, että ihan kaikkia mahdollisuuksia ei vielä ole edes käytetty. Ja sitten toisaalta myöskin tulemaan mukaan yhteiskehittämiseen THL:n kanssa. Ja ehkä juuri nyt se hetki, kun sosiaali- ja terveyspalvelujärjestelmä uudistuu niin voimakkaasti, ehkä tässä on juuri se hetki arvioida myöskin niitä työvälineitä, joita tässä ohjauksessa on tarpeen käyttää avuksi. Me uskomme siihen, että asioiden näkyväksi tekeminen auttaa esittämään niitä oikeita kysymyksiä, miksi ja millä tavalla me voimme sitten tuloksellisuutta ja ennen kaikkea tietysti iäkkäiden saamien palveluiden laatua parantaa. Suomalainen hyvinvointiyhteiskuntaan haluaa tuottaa iäkkäille laadukasta, asiakaslähtöistä, asiakkaan tarpeisiin vastaavaa ja vaikuttavaa palvelua kustannustehokkaalla tavalla. Tämä attribuuttien lista on oikeastaan ihan läkähdyttävän pitkä, mutta kaikkea sitä aidosti tavoitellaan, vaikka varmasti jokainen niistä tavoitteista on jo sinänsä vaativa. THL:n tuoreen sote-kyselyn mukaan kansalaisten luottamus juuri vanhusten palvelujen saatavuuteen on kuitenkin tällä hetkellä kaikista heikoin, eli haastetta riittää. Hyvän vanhuuden turvaamiseksi ja iäkkäiden palveluiden uudistamiseksi on kuitenkin työtä menossa useilla tahoilla ja ikäihmisten kotihoitoa ja kaikenikäisten omaishoitoa koskeva kärkihanke on esimerkki palvelujärjestelmän uudistamisesta siten, että kotona tai kodinomaisessa ympäristössä elämistä tukevat palvelut ovat ensisijaisia. Kaikki tiedämme, että aktiivisen arjen mahdollistavat käytännöt edistävät kuntoutumista ja ylläpitävät ihmisten toimintakykyä. Palvelutarpeen arvioinnin perustaksi tarvitaan kattavaa tietoa paitsi iäkkäiden määrästä, myös heidän toimintakyvynsä eri ulottuvuuksista, fyysisestä, kognitiivisesta, psyykkisestä, sosiaalisesta toimintakyvystä. Esimerkiksi muistisairaiden ja terveydentilaltaan epävakaiden ihmisten hoitaminen kotona edellyttää palvelujärjestelmältä erityistä kykyä reagoida nopeasti terveydentilan muutoksiin. Budjettipaineiden keskellä päätöksentekijät tarvitsevat syvällistä ymmärrystä kustannusten muodostamisesta. On tehtävä oikeita asioita oikeaan aikaan ja oikeassa paikassa. Toimintamallien kehittämiseksi ja toiminnan ohjaamiseksi tarvitaan uudistamista tukevaa asennetta ja osaamista, mutta myös luotettavaa ja läpinäkyvää tietoa. Tässä RAI-järjestelmä on arvokas apu asiakkaiden toimintakyvyn ja palvelutarpeiden laaja-alaiseen arviointiin ja seurantaan. RAI-vertailukehittäminen tarjoaa välineen oman toiminnan kehittämiselle kohti parhaita vertailukohtia, jotka löytyvät näytön ja seurannan perusteella. Sitä käytetään asiakkaiden palvelu- ja hoitosuunnitelmien, kuntoutumis-, virke- ja ravitsemussuunnitelmien laadinnassa. RAI-välineet auttavat kohdentamaan henkilöstöä asiakasrakenteen ja näiden palvelutarpeen perusteella eri toimintayksiköihin. Välineitä voidaan käyttää myös henkilöiden koulutustarpeen arvioinnissa ja osaamiskarttojen laadinnassa. RAIn käyttöönoton myötä organisaatiot ovat oppineet omassa tahdissaan kiinnittämään huomiota laatuun ja kustannusten hallintaan. Kuntatasolla RAI-järjestelmää hyödyntää vanhuspalvelulain edellyttämien kuntasuunnitelmien laadinnassa tai esimerkiksi vanhusneuvostojen ja lautakuntien kanssa käyttävässä vuoropuhelussa.
RAI-järjestelmän avulla voidaan myös ennakoida väestön palvelutarpeita ja kehittää palvelurakenteita näihin tarpeisiin vastaamiseksi. Tämä tieto on nyt aivan erityisen tärkeää, kun sote-uudistuksessa palveluiden järjestämisvastuu siirtyy maakunnille ja kun palvelurakennetta on tavoitteena samaan aikaan ohjata kotihoidon suuntaan. RAI-järjestelmä, niin kuin oikein hyvin tiedätte, on Suomessa laajimmalla levinnyt ja parhaiten dokumentoitu arviointijärjestelmä. Se mahdollistaa laatupalvelujen kohdentamisen ja tuloksellisuustiedon tuottamisen myös sellaisilla tavoilla, mitä kapeammat hoitoisuuden arviointijärjestelmät eivät mahdollista. Pienessä maassa resurssien hajottaminen tulee kalliiksi, lisäksi rinnakkaiset järjestelmät syövät toistensa kattavuutta. Sosiaali- ja terveyspalveluiden järjestämisen ja tuotannon muutokset sekä ikääntyvien hoivan ja hoidon kehittäminen tarjoavat juuri nyt luontevan hetken luontevat puitteet arvioida ja linjata tiedolla johtamisen välineitä niin maakunnissa kuin palveluyksiköissä. RAI-arviointien tekemiseen tarvittavasta osaamista on tärkeää pitää koulutuksen avulla jatkuvaa huolta. Työyhteisöissä moniammatilliset palaverit ovat hyvä tapa tukea ammattilaiset arviointien oikea ja tasalaatuista tekemistä. Ja tiedätte, että myös THL järjestää sosiaali- ja terveydenhuollon hoitotyöntekijöille suunnattuja koulutuksia, jossa käydään läpi näiden RAI-kysymysten tulkintaa, opitaan hyödyntämään työvälineitä sekä ymmärtämään huolellisen RAI-arvioinnin merkitys hyvän hoidon toteutuksessa. Esimiehen tehtävänä on varmistaa tarvittava aika RAI-arvioinnille ja tarjota myös yhteinen foorumi näiden asioiden käsittelylle. Työntekijöiden vastuulla on halu oppia ja toivottavasti kokemuksen myötä kehittyä teknisestä käyttäjästä asiantuntijaksi, joka osaa tulkita arvioinnista saatavaa tietoa hoito- ja palvelusuunnitelmien laadinnassa ja hoitoprosessien kehittämisessä. RAI-tieto kattaa nykyisellään noin 40% iäkkäiden ympärivuorokautisessa hoidossa olevista ja noin viidenneksen säännöllisen kotihoidon asiakkaista. Tietovarannon peittävyyden lisääminen parantaisi edelleen tiedon hyödynnettävyyttä ja toisi lisää syvyyttä vanhuspalveluiden seurantaan. Tavoiteltaessa kotihoidon osuuden kasvattamista ja palveluiden asiakaslähtöistä kehittämistä olisi nyt erityisen tähdellistä lisätä RAI-järjestelmän peittävyyttä kotihoidossa. THL toki pyrkii myös omalta osaltaan kehittämään toimintatapojaan niin tietovarantojen hallinnassa, RAI-vertailutiedon tuottamisessa kuin tiedon jalostamisessa hyvin kuvatuiksi tietotuotteiksi THL:n avoimen datapolitiikan linjausten mukaisesti. Osa tietotuotteista kehitetään yhteisrahoitteisesti palvelun tuottajien ja järjestäjien kanssa, ja tämä on osoittautunut oivaksi esimerkiksi dialogisesta yhteistyöstä. RAI-vertailujärjestelmän käyttöön johtamisen välineenä sisältyy vielä paljon hyödyntämättömiä mahdollisuuksia. RAIsta saatavan tiedon avulla voidaan asettaa tavoitteita ja arvioida kehittämistyön tuloksia. Muutamat eturivin organisaatiot ovat ottaneet RAI-tunnuslukuja osaksi johtamisjärjestelmänsä, mutta kansallisesti tämä on vasta alkuvaiheessa. THL haluaa kaikin tavoin tukea tiedolla johtamista niin yksittäisissä organisaatioissa kuin alueellisesti. Ja kannustaa siihen, että tätä työvälinettä otetaan ja sisällytetään myöskin johtamisjärjestelmiin. Hyvät THL:n seminaarin osanottajat, RAI on yhdessä kehittämistä, RAI on yhdessä oppimista. RAI-seminaarit ovat oleellinen osa hyvien hoitokäytäntöjen levittämistä ja parhaimmilta oppimista. Toivon, että tämäkin seminaari tarjoaa innostavia näkökohtia palveluiden ja toimintamallien jatkuvalle kehittämiselle. Kaikki se koituu asiakkaiden, työntekijöiden ja maksajien hyödyksi. Toivotan teille palkitsevaa seminaaripäivää. Kiitos.